Eli nyt olemme opinnäytetyökurssin pikastartin toisen päivän toisessa videossa, jossa me puhutaan, tai toisen osion toisessa videossa, jossa me puhutaan tästä Zotero-applikaatiosta. Tämä on oikein semmoinen ohjelma, joka sun kannattaa ladata ja ottaa haltuun, koska se voi muuttaa, tai se tekee niin, niin paljon helpompaa koko tästä sun opinnäytetyö kirjallisen raportin kirjoittamisesta ja nimenomaan vielä sen teoriaosuuden kirjoittamisesta. Ja tämä on nyt Sotero-applikaatio kaikessa ihan uudessaan. Ja mä käytän tästä tällä hetkellä jo tätä niinku kehittyneitä versiota, eli beta, Sotero 7 beta-versiota, joka ei ole niin kuin, se on niinku vasta testivaiheessa oleva, mutta se on tällä hetkellä jo niin pitkälle kehittynyt, että se Niinku, että se ei ainakaan mulla ei ollut tässä juuri mitään ongelmia sen käyttämisessä. Virallinen versio, joka on niinku se valmis versio, niin se, joka on tällä hetkellä, kun mä tätä äänitän tammikuun alussa 2024, niin se on sitten kutosversio. Mutta miksi mä oon ladannut itselleni tämän seiska-version, on se, että sen lisäksi, että mä pystyn lukemaan tässä PDF-tiedostoja, niin kuin siinä kutosessakin, niin mä pystyn lukemaan tässä myös e-kirjaversioita, e tai tiedostoja, ja sitten myös tällaisia ää, niin kuin nettisivuista tehtyjä kaappauksia, mitä se tavallaan tekee. Ja tähän Zoteroon, tosiaan mulla on tästä niin kuin paljon pidemmät ja vi niin kuin videot, missä käydään enemmän asennusta läpi, ja käydään läpi, niin kuin, että mitä nämä eri kaikki toiminnot on, mutta että nyt mä haluan vaan tavallaan niin kuin herättää sun mielenkiinnon. Me voidaan lisätä näihin Zoteroon, mä lisään näitä tiedostoja ihan vaan sillä, että mulla on laitettu semmoinen lisäosa tonne mun selaimeeni, ja kun mä meen jonnekin sivulle, missä joku tieteellinen tutkimus, niin sitten mä klikkaan siellä sitä, sitä lisäosaa, pientä pdf-kuvaa esimerkiksi siellä palkissa, ja boom, se siirtyy se koko tutkimus tänne mun ä, Zoterooni, ja sitten vielä pdf-tiedoston, jos mahdollista, niin se lataa vielä pdf-tiedosto, ja tässä tapauksessa myös tämän, ä, ottaa niin kuin siitä kuvankaappauksen, tai tämmöisen niin kuin, version siitä nettisivusta, mistä mä oon ladannut sen se, mikä tässä nyt on niin hieno, ei ole toi ekstra, kannattaa muuten aina poistaa, niin ei ole vaan se, että sä saat tänne nämä itse tiedot tästä tutkimusartikkelista automaattisesti, vaan se, että se miten sä pystyt lukemaan näitä artikkeleita täällä. Ja tässä on itse asiassa artikkeli, jonka mä oon ö, jossain kirjoituskahveilla avannutkin, tai siis ladannut tänne itselleni, näyttääkseni, miten tämä toimii. Ja se, miten mä itse luen näitä tutkimusartikkeleita, no tietenkin ensiksi luetaan aina tämä tiivistelmä, josta sä saat, niin sen, että onko tämä semmoinen sulle relevantti. Ja siinä neljännellä videolla, missä mä näytän, miten se size space toimii, niin siinä sitten saat myös niin näät, että miten muutenkin sä voit sitten tehdä erilaisia tiivistelmiä sen avulla, tekoälyn avulla, jotka auttaa sua selvittää, että onko tämä tutkimus sulle relevantti vai ei. Ja taas voidaan katsoa, niin nyt mä luen opinnäytetyötä tässä tapauksessa, niin sitten voi katsoa niin silmällä läpi ton, taas ton sisällysluettelot, No, tässä on nyt hyvä esimerkki siitä, että miten me ollaan, äh, miten sun ei tarvitse lukea koko tutkimusta välttämättä hyödyntääkse sen löydöksiä äh, niin kuin sun omassa tutkimuksessa. Eli tämä liittyy nyt, tää on yksi äh, opinnäytetty ja kurssilainen, jonka kanssa me tässä jo, jo vähän pidempi aika sitten, niin, kun meillä on näitä, näitä lauantaisia ja kirjoituskahvit, jonne voit tulla sitten itsekin pyytää apua, jos susta tuntuu, että Aa, mä en nyt osaa tai mä ymmärrä tai mitä mä tehdään. Niin me käytiin siellä hänen kanssaan läpi, että miten sä luet näitä tutkimusartikkeleita tai muita opinnäytetöitä ja miten sä sieltä ehkä poimita asioita ja miten sä hyödynnät tätä soteroa sen lukemiseen. Ja hän tarvitsi, hänen, niinku, tavallaan se, hänen tutkimuksessa tutkimuksensa käsitteli ö, yhteisöllisyyden merkitystä tavallaan, ja yhteisöllisyyden sy syntymistä, en mä nyt muista tarkalleen, että m miten se tarkalleen ottaen oli, mutta että me löydettiin tutkimus, joka niin kun, jossa oli suurin piirtein ehkä samantyyppistä kohderyhmää ja samantyyppistä tematiikkaa. Ja sen sijaan, että me luettu tämä koko 55 liuskaa pitkä opinnäytettyä, jossa puhuttiin ne kaikki alkulätinät, missä selittelee jotain alkuteorioita ja lähtökohtia, ja menetelmäosuutta, missä se puhuisi niistä haastatteluista, niin me mentiin nyt ensimmäiseksi katsoa se, mitä siinä sanotaan mitkä olivat ne, mitä tämä tutkimus sai selville yhteisöllisyyden merkityksestä, ää, niin kun, tai mistä se yhteisöllisyys syntyi tässä nuorten jossain yhteisössä. Ja se, mitä me voidaan tehdä tällä soterolla, mikä tekee tästä niin fantastisen, on se, että me voidaan alleviivata täältä asioita, ja sitten kun sä alleviivaat jonkun asian, mä voin katsoa joku, Katsotaan nyt, ota, tästä nyt uusi. Moni nuori tuntui saavan iloa arvuun antamista muille ja toivomansa apua itselleen, mikäli joskus sitä tarvitsevat. Mm, noin. Ja sitten mä klikkaan tuota keltaista. Mä, niinku, mä voisin määritellä, että mulla on aina erilaisille asioille, mitä mä alleviivaan, niin erilaiset värit, mutta mennään nyt täällä keltaisella. Ja nyt se ilmestyi mulle tänne, tänne näin, tämä uusi alleviivaus tuohon vasempaan laitaan. Ja mitä mä nyt tekisin, mitä mä oikeassa elämässä teen, kun mä luen näitä artikkeleita, niin mä... Kun mä luen sitä, niin mä katon aina, että aa, mä alleviivaan asiat, jotka jotenkin herättää mun mielenkiinnon, tai tulee se tunne, että hetkinen, tässä on jotain, tämä on kiinnostavaa, tai myös kohdat, jos mulle tulee silleen, että hei, tää on ihan paskaa, ja mä ole yhtään samaa mieltä, niin mä alleviivaan ne. Ja sitten mä, kun mä saan sen alleviivauksen, niin sit mä myös kirjoitan tämän, tämä on vähän niin kuin mun tulevaisuuden minälle, mä kirjoitan tähän jonkun kommentin itselleni, että vaikka että, mm, ö, no, tämähän, käy, tämähän on ihan järkeen käy, käyvää tsekkaa myös omassa tutkimuksessa. tai mieti, miten voisit omassa tutkimuksessa. Mieti, miten voisit omassa tutkimuksessa käsitellä tätä. No niin, tämä on vaan joku tämmöinen. Ja täällä, niin kun mä näytin esimerkkejä, että voisi olla just se, että jos meillä on yhteisöllisyyden kannalta keskeistä on, öö, mm, nuorilla nuorille on naapuriapu, niin tavallaan tässä joku mä laitan, että auttaminen näytti, mä yritän myös jo sanoa omin se, mitä sä voit myös yrittää tehdä, että sä yrität sanoa omin sanoin sen, mitä tuossa on. Koska silloin kun tämä henkilö sitten siteraisi tätä opinnäytetyötä siinä omassa tutkimuksessaan, niin se ei ota tätä, se ei niinku käytä näitä sanoja, vaan se käyttää tätä. Mm, niin kuin, tätä omaa versiotaan. Ja kun sä oot tavallaan tässä jo alleviivatessa ja tehnyt siitä yhden version, niin sun on paljon helpompi lähteä miettimään, että okei, miten mä sanon sen toisin sanoin. Mutta tästä on siis oikeasti pitkä video, se missä sitten puhutaan tästä viittaustekniikasta ja siitä, miten sä just lainaat sieltä kappaleista, tiivistät ne yhde ajatukseksi, että mene siellä sitten tarkemmin. Mutta tässä on niin olennaisempaa on juuri se, että sä alleviivaat ja sitten sä voit laittaa niitä kommentteja, jos sä kerrot itsellesi, että miksi mä alleviivasin. Sitten sä voit vielä laittaa tägejä, eli avainsanoja, että jos sä jolla se tavallaan autat itseäsi löytää tarvittaessa myöhemmin nämä jutut. Ja se, mikä tässä on, ei tässä vielä kaikki. Sen jälkeen, kun sä tavallaan luet tässä alleviivata ne tekstit, paan ne sun kommentit sinne. voit tässä, sä voit myös ottaa siis ihan kokonaisia kuvia täältä talteen. Et jos täällä, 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 nyt ei ollut, mutta leikitään, että tuossa olisi ollut nyt joku, toisolkin kuva, niin mä klikkaan tuolla yhtä ja mä voin ottaa niinku tavallaan kuvankin. Kuvioita ja kaavioita talteen ja boom, se olisi mulla tuolla. Niin kuvitellaan, että nyt tällä ei ole, että mulla ei ole vielä muistiinpanoja täällä näin, niin mä tuun mä klikkasin täällä näin vasemmalla, näkyy noin, klikkaa tämmöistä alle käy olevaa viivaa, niin mä saan tämän tutkimuksen tiedot ja mä voin tarkistaa ja katsoa, että ne on oikein. Mutta sitten mä klikkaan tätä muistilehtiökuvaa, niin sitten mä saan kaikkia mun muistelu, muistilehtiö, muistipanoja talteen. Ja mitä mä nyt tekisin, on se, että mä klikkaan tästä tätä plusmerkkiä, ja sitten mä laitan add item note from annotations. Ja katsokaa, boom! Nämä, jotka oli tuossa vasemmalla, noin lainaukset, yhtäkkiä ne onkin mulla tuossa oikealla. Tällä lailla. Öö, se vakiomallisesti, miten sotero tekee, niin ne ei tule ihan näin, että mulla lukee lainaus ja kommentti. Tämä on minun itse, mä oon muokannut sitä eli pohjaa, koska mä haluan, että ne on selkeämmin vielä, vielä erillään. Mutta sitten tämä näkyy myös nämä lähdeviitteet jo. Ja se, mikä tässä tulee, ja sitten sä voit laittaa tässä niinku, editoida sitä citationia ja näin, mutta eipä ja se kertoo, miltä sivulta mä oon ottanut sen. Sivulta 28 on otettu tuo kuva, mikä pitää paikkaansa esimerkiksi tuolla 28. Mutta ei siinä vielä kaikki. Nyt mä oon ö, lukenut sen koko artikkelin ja mä oon tehnyt sinne kaikki alleviivaukset, mä menen Wordiin. Ja mun Wordiin on asennettu Zotero-lisäosa. Ja Zotero-lisäosalla, paitsi että mä tietenkin voisin niinku siterata, että jos mä vaan muistan ulkolta kaikki, että mitä mä, ö, ketä mä haluan milloinkin lainata, niin mä voisin tässä vaan laittaa niitä lainauksia, mutta tässä kohtaa sun on ehkä tärkeämpää tietää se, mitä sä voit tehdä, niin sä täältä Add note, ja sitten sä valitset, että millä Sitaattityylissä haluat, että nämä tulee nämä sitaatit. Otetaan vaikka nyt tuolta... Hmm, right, ota Harvardin perusjuttu. No se on mulla nyt vaan englanniksi, mutta se ei nyt haittaa mitään. Ja sitten mä otan, nyt se näyttää mulle sen uusimman tutkimuksen, tai toi uusin niin kun, muistiinpano aina ekana. Ja mä painoin sen näin, niin nyt yhtäkkiä huomatkaa, mulla on täällä tää Kähkönen ja Krubally-tutkimus. Ja sitten kun mä teen, painan tänne loppuun, mä paan tähän lähde, lähteet. Sitten mä painan täältä, äh, painan että Add Edit Bibliografi. Nyt sinne tuli se lähde, minkä mä olin äsken tehnyt, sen lähdeviitteet. Ja nyt se pointti on se, että mä voisin laittaa tänne, mä laitan tänne näin, tämä oli äh, äh, myös äh, Manninen, mä laitan mä tiedän, mulla on on tämmöisiä feikkimannisia, Tää, niin kuin itsestäni Add Edit Citation, mä paan tänne Manninen. Mm, Nää on mun feikki... Ää, Manninen... Otas nyt, panas toi testikirja. Manninen Productions. Ää, Manninen, ja mä paan vaan vuosiluvun, niin mä otan tosta ton pois toi omit author. Noin. Niin nyt se laittoi tänne myös. Manninen on puhunut aiheesta. Puhunut aiheesta. Niin katsokaapas nyt. Nyt se Manninen ilmestyi tähän lähteisiin. Ja sitten jos mä poistan tämän mannin, se en mä halua laittaa mannista. Niin, otas nyt se mitäs, no se ei nyt päivittänyt sitä saman tien, mutta että jos mä painan täältä refresh, niin se manninen katosi täältä lähteistä. Eli se pointti on se, että sun ei tarvitse muistaa, niin kun, että tavallaan sä, jos sä kirjoitat sitä sun pitkäkin opinnäytetyö, sä poistelet niitä lähdeviitteitä, sä lisäilet niitä lähdeviitteitä käyttäen tota soteroa, niin sit kun sä lopuksi päättäen sun lähdeluettelon, niin se päivittää sen sulle. Eikä siinä vielä kaikki. Nyt mä katsoin, että on tuossa muodossa Kähkönen and Groballi 2020 P28. Sä päätätkin, sä olit tehnyt Harvardilla, sit sun opettaja sanoi, että ei, kun nämä pitäisikin tehdä nämä lähdeviitteet tuolla äh, tolla, tolla, apalla, että ei me käytä mitään Harvardia enää. Sit sä oot oh shit, mitä mä teen? No ei mitään hätää, saata täältä äh, apa tuolta. Apa ja me otan vielä apa suomella, suomeksi. Noin. Ja boom, nyt se onkin S. et merkki tuli ja S28. Ja se myös korjasi tämän siihen malliin. Mä toivon, että sä niinku tajuaisit tässä kohtaa, että hetkinen, mitä tässä tapahtuu? Sä heität sun kaikki artikkelis, kaikki lähdeviitteet, sä heität ne tonne soteroon. Ja jos sulla on ne pdf-muodossa, niin silloin sä, lue, siis sä ja siis ja voit käyttää näitä lähdeviitteitä, laittaa myös sellaisia, jotka ei ole pdf-muodossa. Mutta jos ne sattuu sulla olevia pdf-muodossa, tai ne on niitä nettisivuja, niin Öö, sä voit lukea ne, tai e-pub-muodossa olevia e-kirjoja nykyään. Sä voit, ja sulla on käytössä tämä 7, niin sä pystyt lukemaan ne täällä, täällä Zoteron sisällä alle viivaten, kommentoiden, ja sä voit tuoda ne sun kaikki kommentit tänne. Sä voit sieltä sitten, ja kuvat, jos sä haluat, ja sä voit sitten fiksailla sen näistä, mitä sä haluat tehdä näitä. Ja mitä mä voisin tehdä esimerkiksi, on se, että nyt mä laittaisin sen auttaminen tuottaa niin kuin myös. Öö, ja sitten mä voin laittaa tuohon sen, perään. Niin nyt mä otin ton, toi kommentti oli mulle jo valmiiksi, mun ei tarvitse käyttää välttämättä tota, niiden lainausta säästää. Niin mä voin laittaa sen tuohon. Tai se, että jos sä sitten vaan muistat, että tämä on siitä kirjasta lainattu, niin sit sä vaan, niin vaan lisäilet täältä add edit citation, ja sä voit iskeä sinne ne sitaatit ja muut. Ja sitten ennen kaikkea, että tämä päivittyy tämä sun lähdeluettelo sen mukaan, kun sä laittelet niitä. Ja sä voit copy näitä, tästä näin mä kopipeistaan tämän, tuosta nyt vaikka toi, ton lainauksen, mä vaan uuden dokumentin, kopipeistaan sen sinne, ja mä paan tänne nyt, että sotero, ja mä paan tänne add edit bibliografi, niin se on täällä uudelleen. Eli se tavallaan, kun mä kopipeistaan Wordin sisällä näitä toisesta dokumentista toiseen dokumenttiin, niin se mui, niin pystyy vielä muistamaan, että ai niin, tähän oli muuten sieltä. Ja ja silloin sulla on esimerkki, että mitä mä itse teen, että mulla on niinku se yksi Word-dokumentti, missä mulla on se ä, muistiinpano, ja sitten mä voin sieltä copy ne pätkät vaan, mitkä mä haluan tähän varsinaiseen dokumenttiin, missä mä kirjoitan niitä. Mutta sitten mulla on sitten vielä niinku kunnon video, missä mä näytän, että miten sä asennat nämä soterot ja myös, että miten sä tuot sinne niitä eri, monia eri tapoja, millä sä tuot sinne niitä tiedostoja. Ja, ja niinku myös puhun tarkemmin siitä lukemisesta ja näin. Mutta mä toivon, että tällä sä sait jo sen, että A, tämä Soteron idea on se, että siinä mä luen mun kaiken tutkimuskirjallisuuden. Mä lisään sen sinne sieltä, joko sieltä suoraan selaimesta tai raahaamalla pdf ja mitä muita tapoja mä siellä opetankaan. Ja sitten mä voin lukea siellä ne artikkelit, jotka on olennaisia. Ja sitten mä laitan, sit mä pystyn niinku, vaan copy alle tänne niitä sitaatteja tai nimenomaan noita lähdeviitteitä tai lisäämään niitä. Ja silloin mulla on aina automaattisesti, mulla on toi viitellu lähdeviite, että siis tämä lähteet luettelo, niin se on mulla aina ajan tasalla. Mun ei tarvitse enää yhtään stressaa, mun ei tarvitse aina yrittää muistaa myöskään, että mikä se on oikea formaatti, mä voin lennosvaihtaa vaihtaa sitä formaattia. Tää, tää tulee oikeesti, jos sä, mä ymmärrän, että jos varsinkin jos se tekninen, niin voi olla vähän silleen, että no ei minulla on nämä vanhat tavat. Mä suosittelen, että nyt vaan päästet tästä ajatuksesta irti ja tsemppaat sen aikaa, että pikkasen kokeilet tehdä sitä, koska tämä tulee sitten säästää sulle niin paika, paljon aikaa, energiaa ja helpottaa sitä asiaa. Ja siinä tosiaan pidemmillä videoilla selitän myös, että miten sä voit käyttää noita kansioita hyväksesi, hahmottaakse sitä eri aineistoa, mikä sul on. Niin täällä sä pääsit nyt niin Zoterosta kiinni. Seuraava video puhutaan nyt vähän tuosta Google Scholarista ja sitten katsotaan myös Research Rabbitia, joka myös linkittyy tähän Zoteroon.